Pokemon Goppia, tervetuloa pitkästä aikaa uuden videon pariin. Täällä on Of Course taas mukana Choki. Ja me ollaan menossa Tubeconiin. Joten me ei olla ilmoitettu, koska miksi joku tulisi vaan meidän takia Tubeconiin. Me ollaan nyt kaupassa ostamassa pitkälle matkalle vähän. Joo, ja jotain. Mä en oo pessä mun hiuksia varmaan puoleen viikkoon. Parissa tunnetta vaan on aika monta muutakin. Ja sitten me veljen kanssa oltiin sillä, että itse pitäisi kirjoittaa kyllä kirja tästä. Ja sitten me lähdettiin. Muutettiin tuossa uuteen asuntoon toissapäivänä. Oho. Me nyt ollaan siis, mitä me ollaan tehty? Me ollaan jonotettu toimistopäkeen miten kriittiin. Ja meidän piti mennä myös lakon, mutta siinä oli niin iso jono, niin me ei menty siihen. Mutta nyt me ollaan katsomassa. Ihan justimukseen tätä show-juttua. Ne on tuolla tosi kaukana, että me ollaan täällä ylhäällä. Meillä on poppari ja tässä on nää, mitä nää nyt on? Noitten, mitä noi on? Siis, joo, ja siis noitten toimistopoikien nimmarit ja mulla on Fanta ja Chokella on Prey ja siinä on Chokki. Ollaan syömässä jätskejä, koska sinne paikkaan ei saanut, sinne katsomaan ei saanut viedä jätskejä. Niin me nyt tultiin hakemaan jätskit ja syödään niitä täällä ulkopuolella. Aha. Ja kohta mennään sitten takaisin katsoa toimistopoikia sinne samaan paikkaan, sinne katsomaan lavapaikkaa. Mä en jaksanut kuvata tälle videolle lopetusta. En ole edes muistanut, niin mä kuvaan sen nyt. Elikkä kiitos kun katsoitte videon. Nähdään sitten vaan seuraavassa videossa. Moikka!